Kouluruoka on pahaa, sun lähibussilinja lakkautettiin, eikä ole tarpeeksi ilmaisia hengailutiloja nuorille. Lääkärille ja mielenterveyspalveluihin on hirveät jonot. Muun muassa näihin asioihin voit vaikuttaa äänestämällä kunta- ja aluevaaleissa nyt sunnuntaina 13. huhtikuuta. Kunta- ja aluevaaleissa voi äänestää kaikki 18 vuotta täyttäneet. Kunnissa päätetään esimerkiksi koulutukseen liittyvistä asioista, julkisesta liikenteestä sekä liikunta- ja kulttuuripalveluista. Hyvinvointialueella puolestaan sosiaali- ja terveydenhuollosta. Oman ehdokkaan voit löytää esimerkiksi täyttämällä vaalikoneen, esimerkiksi Ylellä ja Sanomilla on omat vaalikoneet. Varsinainen vaalipäivä on nyt sunnuntaina 13. huhtikuuta ja voit silloin äänestää vain sinulle määrätyssä äänestyspaikassa. Voit tarkistaa sun oman äänestyspaikan osoitteessa äänestyspaikat.fi. Mukaan tarvit henkilöllisyystodistuksen, kuten ajokortin tai passin. Itse suosittelen äänestämään sellaista, joka ajaa myös yhteiskunnan heikommassa asemassa olevien hyvinvointia. Tähän paras valinta on Vasemmistoliiton ehdokas. Nuorten näkökulma kunta- ja aluepolitiikassa on äärimmäisen tärkeä. Tuo siis oma näkemyksesi mukaan keskusteluun ja äänestä.